Alkaako tää nyt sillä, että mä yritän saada kaikki käyntiin? Kyllä. Hyvä. The big tuner test. Not so big, only 3. Näkyykö ne kaikki sinne kameraan? Näkyy. No niin. Näin hitaasti näkyy. Tässä näemme kuinka basisti virittää basson 3 virittimellä. Koska se on hyvin tarkkaa hommaa. Mä en tiedä mitä mä katsoisin näistä. Vaikka snarkkia nyt. Seuraava mukavasti kyllä. Joo, nyt on hyvä. Siitä on tosi mukava seurata tosiaan. Snarkkia. Hmm. Niin kuin se niin kuin näyttää sen järkevästi, kun toi horjuu toi. Niin se liikkuu liikaa. Niin. Se menee niin kuin sinne sun tänne ja se, mikä sillä on niin kuin merkitys ja tarkoitus. Aina voi vähän omaa kehua, kyllä toi korkkikin ihan kivasti näyttää. Kyllä korkki hyvin näyttää, ei se horjukaan liikaa, että se on ihan... Sitten. No niin, take a chord, please. Okay, we are ready.